Moro vaan kaikille, ja tää on Stefu pelailee täällä. Ja tällä hetkellä aion aukaista, unboxata nämä mun vape-tuotteet ja käydä yksitellen näiden tuotteiden speksit läpi, tietysti ennen sitä me aukaistaan nämä. Ja sillä aikaa kun mä aukasen, niin tässä on mielenkiintoisia faktoja näistä tuotteista. Ensimmäisenä me käydään nyt tää box-modi läpi, eli tää on Wismec Rouleau RX200S. Tässä oli 200 mallinen ja DNA-malli, se on 100 euroa niinku kalliimpi, mutta tää on vähän halppismaisempi. Mä katoin tästä tosi paljon videoita ja tää on yksi maailman parhaimmista 200-wattisista vaporisaattoreista. Kun me aukastaan nyt tää paketti tässä, niin meillä on ensimmäisenä tää box-modi tietysti, ja sit meillä on "Please be careful not to use batteries with torn casings. It is a safety hazard." Tällä pohjalla on Rouleaun omat ohjekirjat, ja aika on aina hyvä lukea aina ennen käyttöä. Ja täällä on tää sametti. Pintainen sisu. Täältä sitten löytyy tietysti USB-3 kaapelin firmware-updateen varuilta. Nyt tässä on 3.0 tai 3.1 päivitys. Tää menee tähän koloseen. Ja tässä on se näyttö, missä niinku kerrotaan Fahrenheitit, Celsiukset, resistanssi eli ohmit ja sitten niin poispäin. Kaikki se näkyy vasta kun sulla siis on sun oma atopää asenne. No niin, eli meillä on siis nyt käsissämme tämä box-modi. Tää on tosi hyvän tuntunen kädessä. Tää ei snippaa vahingossa sun kädestä. Eli tipu siis lattialle toisin sanoen ja rikkoudu tuhanneksi pirstaleiksi. Tää backplate on aika sturdy. Eli tässä on 4 yhteensä, 1, 2, 3, 4 magneetti, jotka pitää tämän kasassa. Tänne sisään menee yhteensä 3 batteria. Suosittelen yli 2500 mAh. Ja varsinkin ostan ne niiltä yrityksiltä, jota tunnet. Esim. No Sony, Samsung, LG, niin poispäin. Ja kannattaa aina muistaa, että jos teille tulee tämmönen, niin se aina tulee sen ensimmäisen 2 batterin päälle väliin ja sitten tulee se päällimmäinen. No joo, muuta tässä huomioitavaa. No tässä on tää 50 power connector, eli se on se globaali, mitä käytetään. Mut sit tässä ei oo mahdollisuutta easy go, vai miksi sitä sanoo, connectoria, joten sä oot vähän niin kun sillä vaiheella, että kannattaako tätä kyseistä mallia ottaa sen takia, jos sulla sattuu olemaan vaan semmonen autopäin, joka käy niin ego päin. No, tässä on hyvin kliki tää fire switchi, josta lähtee sitten täältä pattereista se virta niihin koileihin, jotka sitten kuumenevat. Itse tykkään just tämmöstä kliki. No, sit tästä niinku vaihdetaan erilaisia asetuksia, tää on yleensä niinku vasemmalle ja oikealle, tai ei tai kyllä. Vähän riippuu, että mitä asetuksia muutat. No, täällä pohjassa on sitten airvents, ilmanottoaukot näille pattereille, että jos ne kuumuu, niin ne sitten kylmenee yleensä, varsinkin jos ne on kädessä, niin silloin. No, sit tässä lukee pohjassa Rouleau RX200S, designed by J-Bo, manufactured by Wismec. Ja tätä ei tietenkään saa heittää roskiin, koska tämä on kallista. No, siinä nyt olisi tämä. On mennään sitten seuraavaan tuotteeseen. No niin, mun kädessäni on nyt Zephyrus Version 2 tai Volume 2. Tän tekijä on UD Unification of Design. Ja tähän mahtuu 5 millilitraa. Tässä tietysti on 50 connector, koska miksi ihmisessä minä ostaisin semmoisen, joka ei sopisi tuohon. Niin tässä nyt pohjassa on airventsit, jotka sitten, josta sitten tää ilma pääsee tän sisään. Täällä sisässä on se chimney, jossa sitten palaa ne nesteet. No, tässä menee tämmönen sylinterimäinen esine keskellä, jonka kautta sitten tulee se vaporison suukus. Ja sitten tässä ylhäällä, tää on siis ylhäältä täytettävä atomisaattori tai tankki. Kun tähän mahtuu se 5 millilitraa, niin tää kuitenkin juo vähän enemmän, koska se mikä menee tänne sisään, niin se vie ainakin 2 millilitraa. Eli tää mikä tän tankin sisään mahtuu, niin se on 5 millilitraa. Jos haluat kunnon
vape-kokemuksen, niin kannattaa pitää yleensä puolella tai kolmasosan auki, koska jos sä pidät sen täysin auki, niin monet ihmiset kääntyisivät pois ja sanoo, että nyt on liian ilmakasta vapea. Niin se kuoli. Tai kolmasosa, kun se on kiinni, niin se tulee niin ihan optimaalinen. Tässä lukee, mulla itselleni on hopea-versio tästä. Tää on yksi parhaimmista RDA Rebuildable atopäistä, mitä on tällä hetkellä. Tulen tulevaisuudessa näyttämään sitten, kun käytän tätä. Tämän paketin mukana tulee siis kaikennäköisiä varaosia kaiken varalle, jos ei oikein onnistu tai menee rikki. Niin tähän mukaan tulee tää 5 millilitraa. Mä en nyt muista tää tarkkaa radiusta tässä, mikä tää on niin kun päästä päähän tän halkasijaan. Mutta tää on kuitenkin sama tietysti kuin tää, eli tää toimii varaosaan. No tähän tulee sitten näitä kumipäitä, jotka sitten tiivistää tän sisuksen, että ei tihku sitä pois. Ja tykkään värikkäästä, aion sen luultavasti vaihtaa pian. Ja sit tässä tulee tää puolikas, joka pitää sitä, jos sulla on yhden koilin setappi, niin tää silikooninen pikkunen juttu tulee toiselle puolelle ja se niinku estää sen, niin korvaa sen toisen koilin paikan. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tää taitaa tulla tonne alapäälle. Joo, eli tässä nyt on vara nää koilit ja sitten toi katsen ripuuvilla. Tähän vaan laitetaan mehut. Tietysti pitää hierosta näihin päihin ennen kuin tää alkaa käyttämään, että se ei päädy sitten vuotoihin. Se ei lähteisikö tää? Melkein. Please don't screw the cap rapidly before filling to prevent possible damage of the red silicon seal. Näytän vielä tonteen. Kerran. You get me so high.